hyvin juoda. Tallinnasta halvimmalla saadaan pamit, pervitiini, Subutex ja sunnuntai. Viintumauskarilla hävitetään kodittomat romanialaiset ja muutkin parasiitit. Eduskuntatalon eessä roihumakansiitit. Halleluja, ei hutanssi kelaa. Yhteiskunnan yllä liehuu taantumuksen turvakameroilla luodaan vitun ilmapiiri, hurra, ha, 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 sivalta, piiri, hurra, hurra, ei holhoa vai sinna. Miksi kaikki tunkee Johanna maataloustukiaisen? Suhun viskipullo, niin kuin 3 sepän kodittoman romorses manialaisen, halleluja. Ei tutuksien rotu, Timo Soinin roviolle, se on se ämmä. Johanna pissiksillä valtavasti päihdehäiriö. Ja keväisin ne kodittomat sulatellaan ei päästä. Kakkokävelylle, mutta kakalle ei päästä, halleluja. Ei Suomen kakkapolitiikka, pamit, pervitiini, Subutex ja sus. Pajenan nyt äikesit noupannu estruvi, pinkki miehen viskipullaa. Se on rotusota, juolahtaakin mieleen Ku Klux Klan. Maamme maahanmuuttopolitiikka kusee omaan nilkkaan. Jos Timo Soinin vasikka kusee viskipullon takaa. Traumat Johanna Sekos ja muutkin ämmää. Haulikoille lahtas Joen Matti toistakymmentä. Kun hyvinvointivaltiota Tallinnasta luodaan, julkisivuduunarit ne Tallinnasta tuodaan, hurrau. Ei mistä halvimmalla saadaan, sillä niin me tehdään Helsingistä kalaa.